Muistakaa, että mun naamaisa näkyy, koska mä en saa päästä teille. Aivan. Niin. Joo. Vähän niin sinulista, mutta me ollaan tosi varmaisia. Menkää sinne taakse. Siellä on kaiteet. Sitä. Joo, ei missään nimessä. No niin, sit lähti liikkuun. No niin. Tämähän on rauhallinen. Oh. So this is a video of an elevator from 1978. So it's my first elevator surfing video or video. Right. Ja täällä on valotkin päällä kaikkialla. Oliko tämä muuten tämä huolto nyt sitten siinä, että se on ihan käyttökelpoisessa kunnossa? On joo. Ai jaa. Siis mä en tullut huolta, mutta tuli vaan vaihtaa nuo rullat. Ah, just just. Katto tulee kohta vastaan ja... No niin. Siinä kuului se tavara hirssiin. Joo. Pitäis mä alkaa? Joo. Mm, joo. Okei. Tässä on se... Tähän on tavallaan hissit se... Näistä pelleistähän se lukee, missä se kulkee näistä. Mm-hmm. Joo, tietysti. Mä en nyt niitä joskus kuulemassa siinä ulkokautta. Fasitti. Fasittit. Mä palaan enää. Kokomainen. No niin. Siinä se on. No niin, kiitos paljon. Joo. Vähän vaatteisesti. Tack så mycket. Ei mitään paljon. Oliko kiitos. Siis onko se nyt ihan sillä, että laitetaanko se ihan käyttökuntoon taas? Joo, me jätetään ajoa tähissä. Joo, se, että voi sisältäkin ajaa sitten. Joo, voi. Okei. Selvä. Ja tuolla tämä on hanska sen tälle niin shiksoa, että mä oon ulkona. Vähän tähdä? Joo, hanska jo tähdä. Nice. Yes. Me tosiaan kuvattiin sitä tavarahissiä jo, että nyt... Aha, sitä... joo. No, se täytyy miettiä itse, että teeks mä nyt kaikki? No. No niin, siinä on. Joo. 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 Seiskaan ja takaisin sytykkäsi. Mä saviin normal 2. No. Mä behöver en nyckel tydligen. Ja, okej.
Se onkin auki. Kiitos paljon. Niin se ei varmaan... Se ei varmaan ota kutsua, kato, kun... Aa. Täällä on lukitukset, mutta niin, niin. Käykääs nyt. Joo. Painakaas nyt. Sitten, joo. Onks kolmeko sitten vielä? Ei, kun meni se seiska. Joo. Joo. Mut sit kun tulee takaisin, siis kolme. Joo, se on ykkönen on se. Okei. Kiitos. H4128 H4128 202 202. M series chime and A works. Just about to test the other one too. Nice. You can test the other one. Yeah, I'll test it. Then it also has an electric eye. Okay, let's go. Everything works. The answer is checked. It's probably added in the 90s. It may have been updated, but it's the interior is still original. And then to floor one. Er på vej ned, tror du? Kanskje han er kanskje næste nær. Ja. Jo. Okay. Ja. Ja, derfor. Lykke sen. Eikö siellä äsken painotti nappia? Se lähtee jossain, meinaa saman tien se hälytys. Niin. Suosittelen painon. Ei tietenkään. No niin, moi. Kiitos, hei. Hei hei. Okay. It's going well. Oh, that's it. Yeah. I don't need to run there.